Moro! Tehdään yhdessä nilkan jalkaterä huoltava harjoitus. Ja tässä on vähän välineistöä, mitä tarvitsee. Pieni pyyhe on hyvä olla, sitten tällainen pieni tasapainolauta sekä sitten vastuskuminauha ja tarvittaessa pieni penkki tai vastaava, mistä sitten saa tarvittaessa tukea. Aloitetaan jalkaterän aktivointiharjoituksilla ja sitten siirrytään sieltä enemmän nilkkaan ja lopuksi otetaan sitten vielä muutamia hyppyjä ja nilkan hallinnan harjoituksia. Ja jos on jonkunnäköisiä selkeitä kiputiloja, lämmittele huolella, tarvittaessa useampi sarja kuin mitä lähdetään tekemään. Ja esimerkiksi hypyt, niin niissä tarvittaessa kevennä tai jätä kokonaan välistä, jos tulee liikaa kipua. Aloitetaan tällaisella jalkaterän lyhennysharjoituksella. Mä teen sen tässä penkin päällä, jotta näkyy kameraa paremmin, mutta se voi tehdä ihan tavallisesti lattialla. Eli ajatus on ihan tällainen nilkan jalkaterän supinaatio, pronaatio liike, saada täältä aikaiseksi kantaluu, isovarpaan tyvi ja niitä koitat saada tälleen lyhkäisemmäksi. Ja ettei olisi liian helppo, niin koita pitää varpaat ihan rentona. Ja jos ne varpaat sieltä lähtee kiperistelemään, niin se on vähän merkki siitä, että silloin tämä jalkaterän aktivaatio ei tule ihan niin helposti. Hyvä, vaihdetaan puolta. Tehdään pari kertaa molemmille puolille. Ja tässä kannattaa työntää tonne sisäänpäin reilusti, hakea sieltä sitä liikettä. Joskus saattaa olla valmiiksi sen verran korkea se jalkaterän holvi, että tämä jalkaterän aktivointiliike on vaikea tuottaa, koska ollaan valmiiksi täällä vähän niin kuin loppuasennossa. Niin koita työntää ensiksi tonne sisään ja sitten sieltä lähet kiertämään. Hyvä. Sitten vaihda jalka. Tehdään toiseen kertaan. Vielä pari toistoa ja sitten vaihdetaan taas puolta. Mulla toi oikea puoli, ainakin tässä penkillä tehdessä, niin selkeästi helpompi. Ja sä voit tosiaan tehdä ihan lattialla, pieni jousto polvista ja nilkoista, että saat helpommin tätä kiertoliikettä molempiin suuntiin. Hyvä. Sitten hyvä olla pieni pyyhe ja otetaan tässä tällainen pyyhkeen rullaus. Tämän voi tehdä niin kanssa lattialla joko istuen tai seisten. Ja koitat saada tossa, kun kurkotat uudestaan, niin koitat levittää varpaat mahdollisimman haralle. Saat sieltä vähän varpaiden välistä aktivoitua ja rentoutettua. Ja sitten oikea jalka uudestaan.
Tässä saa käyttää isompaakin pyyhettä halutessaan. Vielä muutama toisto. Yes. Hyvä. Sitten siirrytään nilkan aktivointeihin. Otetaan ensiksi ihan varpaille nousu, saa ottaa pienen tuen ja tehdään kaikkia näitä liikkeitä 10 toistoa ja 2 sarjaa molemmille puolille. Ja otetaan toinen jalka. Ja tässä on hyvä kiinnittää huomiota siihen, että kun nouset ylös, niin painopiste on tuolla isovarpaan, eli ykkösvarpaan ja kakkosvarpaan tyvessä, että painopiste ei mene tonne ja kantapää lähde tonne ulos, vaan koitat saada puhtaalla linjalla tehtyä toistot. Hyvä. Sitten otetaan nilkan kierrot. Otetaan tästä toi vastuskuminauha. Paksumpi tähän. Näissä nilkan kierroissa saa käyttää aika paljon vastusta. Ja sitä ei kannata pelätä. Mullakin on paksuin vastuskumppari, mikä meiltä löytyy. Eikä ulkokierto. Pikkuvarvas edellä. Ja koita pitää muu jalka paikallaan, että ei lähde kiertymään täältä lonkasta eikä polvesta, vaan että saat nilkassa pidettyä kierron. Näitä oli 10 toistoa molemmille puolille. Saa tuntua vähän siellä lihaksissa, mutta vastus sellainen, että ei mene lihakset hapoille. Hyvä. Sitten vaihdetaan. Toinen puoli. Tällaisessa huoltavassa harjoituksessa vastus ei tarvitse olla välttämättä se kovin mahdollinen, mitä pystyt käyttämään. Tässä nilkan liikkeessä niin tämä vastuskuminauhan venytysvaihe saa olla suhkot vauhdikas ja sitten tämä palautus. Koitat saada siitä mahdollisimman sellaisen hissimäisen, että ei tule sellaisia pykäliä, mitä mulla meinaa vähän tulla. Hyvä. Sitten otetaan nilkan koukistus. Tää voi olla helpoin tehdä tällä tavalla
saa jalkaa pikkasen ylöspäin, pysyy toi kumppari paremmin tuolla jalkapöydän ympärillä. Sitten otetaan toinen kierros, eli 10 varpaille nousua. Ja jos tässä haluaa käyttää steppilautaa, että saa pikkasen venytystä tonne akillesjänteiseen pohkeeseen, niin se on ihan sallittua. Ja suhteellisen reipas tahti saa olla näitä tehdessä. Itsekin huomaa tässä, että vähän hengästyy. Sitten kierrot uudestaan. Otetaan ulkokierrolla. Jos akillesjänteessä on kipuilua, niin yksi syy voi olla se, että nämä nilkan kiertoa tekevät lihakset, niissä ei ole tarpeeksi voimakapasiteettia, jolloin pohje joutuu osallistumaan siihen nilkan kierron tukemiseen, ja sitten se pohkeen toiminta muuttuu enemmän staattisemmaksi, ja se ei taas tee sille akillesjänteelle hyvää. Vaihdetaan puolta. Joten yksi syy nilkan kipuiluun voi olla tai akillesjänteen kipuilu ja nilkan kierron voimien heikkous. Hyvä. Ja sitten otetaan vielä nilkan koukistukset molemmille puolille. Hyvä. Siinä on peruslämmittelyt tehty ja seuraavaksi otetaan nilkan mobilisointi, eli vähän millä voit koittaa itse saada vähän paremmin sinne akillesjänteeseen venytystä, vastuskuminauha tuolta nilkan ympäri ja sitten riittävä venytys sinne ja sitten käydään tänne
pohkeen jalan päälle. Saadaan täältä vietyä. Ja kantapää saa ihan pikkasen nousta tuolta ilmaa, että saat kunnolla painetta sinne. Voit vähän hakea eri linjoja täältä polven kautta. Tuon vastuskuminauhan tarkoitus on auttaa tuon nilkkanivelen liikettä. Voit vaihtaa puolta. Mä näytän myös toistepäin. Joskus toimivampi ratkaisu on tehdä näin. Voit kokeilla itse, kumpi toimii sulla. Elikkä se riippuu vähän, että mikä siellä nilkkanivelessä liikkeenä on estynyt. Että onko tää parempi taktiikka vai toi ensimmäinen. Mutta se selviää kokeilemalla. Ja koitat viedä tästä polven mahdollisimman pitkälle tonne varpaitten ylittä. Ja tää molemmille puolille 2 kertaa. Ja tällaisissa mobilisoinneissa, venytyksissä kannattaa sellainen toistomäärän suhteen se noin 10 on ihan ok, mutta meet vähän oman fiiliksen ja tuntemuksen mukaan. Ota enemmän tavoite, että sä saat sinne selkeän rentouden tunteen sinne nilkkaa ja saat aikaiseksi sen venytyksen, mitä oot sinne tavoitellutkin. Tämä on mahdollista tehdä myös silleen, että tekee boksin päällä, silloin saa tai voi saada vähän helpommin painoa siirrettyä sinne jalan päälle, ja halutessaan tässä voi olla myös kahvakuula mukana, levykiekko lisäpainona, mutta ei ole välttämätöntä. Hyvä. Tee sarja loppuu ja vaihdetaan sitten sen jälkeen ihan perus pohkeen venytykseen. Elikkä nyt tee ihan polvi suorana. Venytys tuolta. Voit ottaa pieniä pumppauksia. Ajatus, että työnnät kantapäätä tonne lattiaan kohden. Ja tarpeeksi etukenoa siihen venytykseen, jotta saat kunnolla painetta. Ja vielä toisen kerran molemmille puolille. Hyvä. Jos sulla on selkeitä liikerajoitetta nilkassa, nyt näiden seuraavien hyppyjen ja tasapainohallintaharjoitusten jälkeen voit tehdä nämä venytykset vielä uudestaan.
Hyvä. Aloitellaan ihan tällaisella sivunoja yhden jalan hypyllä. Jos tulee kipua, niin keinot millä voit säätää hyppyä on, että teet 2 jalalla ja sitten toinen on kulman määrä, että kuinka isossa nojassa lähdet tekemään tätä hyppyä. Mulla tässä nyt on tällainen turvavyö tuolta puolapuista kiinni, mutta periaatteessa tää onnistuu ihan puolapuihin tai johonkin tukevasta tolvasta nojaten. Eikä ei tarvitse olla, tää tuo mulle vaan vähän lisää tilaa tähän näin. Ja tehdään silleen, että tukipisteen puoleinen jalka ilmassa ja sitten 10 hyppyä per jalka. Ja koetat pitää kantapään ilmassa koko ajan. Ja puolenvaihto. Ja lisää kulmaa. Tän tarkoitus on haastaa täällä kulmassa jalkaterän nilkan hallinta. Hyvä. Nyt on 2 sarjaa molemmille puolille. Pysy samoin päin. Ja nyt otetaan niin, että kuorma tulee enemmän tonne ulkosyrjälle. Ja 10 hyppyä. Ja puolen vaihto. Ja viimeiset. Hyvä. Siinä oli hypyt. Sitten otetaan tasapainolauta. Sitten viimeisenä on nilkan hallinta tuon tasapainolaudan kanssa. Tämän vastuskuminauhan voi sijoittaa joko tänne jalkaterään tai vähän ylemmäs tänne nilkkaa. Sitä kannattaa vähän vaihdella ja kokeilla, kumpi on sulle vaikeampi ja ottaa se tapa tehdä. Ja tehdään taas 2 kierrosta molempiin suuntiin, molemmille jaloille kuorma. Ja mulla on tosiaan tää tällainen pieni tasapainolauta. Tää on pikkasen vaikeampi kuin mitä tavallinen tasapainolauta. Mutta tavallinen iso tasapainolauta käy oikein hyvin. Ja mä lähden kääntelemään nyt jalkaa tälleen puolelta toiselle. Ja tavoitteena, että se liike on siellä yhtenäinen. Ja mä käännän pikkasen ennen takaisinpäin sen liikkeen ennen kuin mä asun lattiaan. Ja alkuvaiheessa voi meno vähän näyttää sellaiselta, että se tasapaino häviää sieltä. Sitten et muuta kuin otat tasapaino uudestaan, tarvittaessa vähän korjaat ja lähdet tekemään pienempää liikettä. Ja sitten sitä mukaan, kun se rupeaa tuntua hallitulta, niin sitten lisäät sitä. Ja pieni tuki tuosta sivusta, mahdollisimman paljon painoa tolle edessä olevalle jalalle. Tehdään silleen, että mä teen nämä ensimmäiset silleen, että toi kumppari on tuolla nilkassa ja
sitten toisen sarjan silleen, että se on tuolla jalkapöydässä. Korjataan vähän se. Niin. Ja sitten lähtee toinen sarja. Ja keskity siihen, että se liike ei tulisi lonkasta. Eli nyt kun mulla liikkuu täällä polvi tälleen, niin se kertoo, että mä teen sen hallinnan lonkasta, enkä täältä jalkaterästä ja nilkasta. Hyvä. Sitten vaihdetaan puoli. Elikkä veto tulee nyt tuolta niin kuin sisäpuolelta, vetää tonne ulospäin. Ja tämän harjoituksen voi tehdä kengät jalassa, mutta suosittelen joko sukkasiltaa tai paljain jaloin. Vaihdetaan taas jalka. Se kenkä saattaa estää jotain liikettä, niin silloin on ihan hyvä harjoitella silleen, että se kenkä ei ole vaikuttamassa siihen nilkan hallintaan. Joskus se on ihan hyvä testata siitä näkökulmasta, että etenkin jos huomaat, että joku juttu onnistuu selkeästi paremmin se kengän kanssa, tai sitten se ei jopa onnistu ollenkaan, niin silloin se käytännössä kertoo, että positiivisessa tapauksessa se kenkä tukee sen jalkaterän toimintaa, tai jos se estää sitä hallintaa, niin silloin välttämättä se kenkän valinta ei ole paras sulle. Ja otetaan tää toinen kierros silleen, että tää kumppari on täällä jalkaterässä. Sitten voi myös lähteä haastaa itseään silleen, että ei pidä tukea mistään. Silloin joutuu vähän hakemaan täältä vartalosta tasapainoa. Hyvä. Sitten vaihdetaan. Noin. Ja vaihdetaan vielä viimeinen suunta molemmille puolille.
lattian suhteen. Meillä on täällä tällainen kumimatto, niin tää helpottaa aika paljon. Et sitten jos on yhtään kovempi liukas alusta, niin sitten tämän tekeminen varmasti on vaikeeta. Eli silleen kannattaa alustan suhteen olla hereillä, että mikä toimii parhaiten. Ja ennen kaikkea on turvallista tehdä. Ja viimeinen. Ja iso ero siinä, että onko tuolla takana olevassa jalassa kantapää ylhäällä vai onko koko jalka maassa. Ja haastaa itseäsi mahdollisimman paljon sen oman taitotason mukaan. Hyvä. Nyt jos jaloissa tuntuu vielä sellaiselta, että noista harjoituksista siellä on vähän väsymystä, pumpin tunnetta, niin teen vielä ne pohkeen venytys ja nilkan mobilisointi vielä toiseen kertaan tähän loppuun, niin saat pikkasen palauteltua jalkoja ja rentoutettua niitä tämän harjoituksen jälkeen. Ei muuta kuin nähdään seuraavissa huoltavissa harjoituksissa.